Luen täältä Roomalaiskirjeen 5. luvusta, jakeesta 17 ja eteenpäin. Ja jos yhden ihmisen lankeemuksen tähden kuolema on hallinnut yhden kautta, niin paljon enemmän ne, jotka saavat armon ja vanhurskauden lahjan, saavat runsauden tulevat elämässä hallitsemaan yhden Jeesuksen Kristuksen kautta. Niinpä siis samoin kuin yhden ihmisen lankeemus on koitunut kaikille ihmisille kadotukseksi, niin myös yhden ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Sillä niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden kautta monet ovat joutuneet syntisiksi, niin myös yhden kuuliaisuuden kautta monet tulevat vanhurskaiksi. Mutta laki tuli väliin, että rikkomus suureksi tulisi, mutta missä synti on suureksi tullut, siinä armo on tullut ylenpalttiseksi. Että niin kuin synti on hallinnut kuolemassa, samoin armokin hallitsisi vanhurskauden kautta samanaikaiseksi elämäksi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Aamen. Aamen. Niin, siellä Edenin puutarhassa todella yksi ihminen ei noudattanut Jumalan määräyksiä ja sanoja, vaan hän himoitsi kiellettyä hedelmää ja sitä puuta, mistä ei olisi saanut ottaa, niin hän kiersi ja katseli sitä ja tosiaan niin vähitellen himo kasvoi niin suureksi, että se synnytti sitten synnin. Mutta sitä ennen tapahtui se, että käärme, kerron kaikkein ovelin otus, tiesi tämän kaiken ja hän hiipi sinne illan hämärissä ja kuiskutteli Eevalle, että uskotko todella sen, että Jumala on niin sanonut, ettei sitä puusta saa syödä. Ja aikansa, kun tätä kuiskuttelua oli, niin lopulta Eeva lankesi syntiin ja otti kielletyn puuhedelmän. Ja vei vielä Aaramille miehelleenkin. Aaramihan olisi voinut tässä tilanteessa vielä sanoa vaimolleen, että hei kuule, teepäs nyt parannus, että ei tämä nyt käy. Mutta hänhän meni siihen samaan mukaan ja niin he molemmat söivät siitä kielletystä puusta. Ja tästä hetkestä lähtien niin meidän kaikkien yhteys Jumalaan katkesi. Ja syntihän on juuri sitä, että me aluksi se houkuttelee meitä ja se käy aina vaan rakkaammaksi ja rakkaammaksi, olkoon se sitten minkä nimistä syntiä tahansa. Ja kun se on himo tullut tarpeeksi raskaaksi, niin se synnyttää synnin ja lankeemuksen. Ja tässä me saadaan vanhemmat kristityt ja kaikki, niin me saadaan jatkuvasti olla varuillamme, ettei synti pääse meitä houkuttelemaan. Ja jos tämä lankeemus, mikä tuli tämän yhden ihmisen kautta, eli Eevan kautta, nainen siinä oli se kaikkein pahin tekijä. Niin jos hänen kauttaan olisi saanut hän saanut tehdä parannuksen, niin ei me kaikki olisi siinä osallisia. Mutta kun hän ei tehnyt parannusta ja hän uskoi vaan tähän
käärmeen valheeseen, saatanan valheeseen, niin tänä päivänäkin ihmiset ovat käärmeen vallassa, saatanan vallassa, kunnes Jumalan rakkaudessaan lähetti poikansa Jeesuksen. Jouluevankeliumissa sanotaan, että te saatte suuren ilon. Teille syntyy vapahtaja. Ja tämä suuri ilo on meilläkin saatavilla. Ja edelleenkin Jeesus saa syntyä meidän sydämiin, jos teemme parannusta. Ja se, että Jeesus kuoli ristillä, hän ensiksi eli ihmisen elämää. Hän tietää, mitä me olemme, mitä tekoa me olemme. Ja sen jälkeen hän joutui kärsimään meidän jokaisen edestä, niin sinun kuin minunkin. Ja se tuska, mitä hän koki siellä Getsemanen puutarhassa, sitä emme voi edes kuvitella. Ja kuinka halpana ihmiset pitää sen armon, minkä Jumala meille antoi pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Että me saamme syntimme anteeksi, jos me uskomme, että Jeesus kuoli meidän syntiemme sovitukseksi. Mutta pidämme sitä niin halpana, vaikka se maksoi Jumalan pojan hengen ja hän kuoli meidän jokaisen edestä, että me saisimme ikuisen elämän. Tämä on meille tuttua tekstiä, ketkä olemme nyt jo uskossa. Mutta se, että kyllä meidän täytyy päivittää sitä uskon elämää. Ei se kerran pelastettu, ole aina pelastettu. Voi olla, että pikkuhiljaa sydän etenee pois ja loittonee Jeesuksesta. Ja ne vanhat tavat ja tottumukset ja ne kultaiset vasikat, mitä meillä itse kullakin on, ne tulee rakkaammaksi. Ja me tanssimme niiden ympärille. Mutta Jeesus unohtuu. Ja hänen sanansa unohtuu ja rukousyhteys unohtuu. Ja meillä on niin kuin jatkuva valvomisen paikka. Että me emme saa jäädä niin kuin nukkumaan, koska niin helposti me nukumme. Opetuslapsetkin nukahti siellä, kun Jeesus kärsi Getsemanessa, niin opetuslapsetkin nukahti. Kun Jeesus pyysi, että rukoilkaa hänen puolestaan, niin eihän he jaksanut valvoa. Nukkuminen oli niin mukavaa. Ja Pietari, joka uhosi, että hän menee kuolemaan Jeesuksen puolesta. Hänkin vielä lopulta lankesi ja kielsi Jeesuksen. Me emme edes osaa kuvitella, minkälaista oli se tilanne siellä Getsemanen puutarhassa ja siinä ne kärsimykset ja tuskat, mitä Jeesus kantoi siellä, niissä hetkissä siellä, ennen kuin hänet sitten vietiin ristille. Ja hänen seurassaan ollut opetuslapsi, Juudas Iskariot. Ei voisi kuvitella, että opetuslapsi, mikä nyt jatkuvasti oli Jeesuksen seurassa, niin hän kavaltaa Jeesuksen. Ja
se, että hänkin olisi voinut tehdä parannuksen siihen asti, kun hän oli siellä viimeiselle ehtoolliselle mentiin, niin hän olisi voinut tehdä siihen saakka parannusta. Mutta hän elätti sitä syntiä, että hän oli ensiksi rahakukkaron hoitaja ja kavasi sieltä rahoja. Hän elätti tämmöistä piilosyntiä. Mitä muut opetuslapset eivät ehkä tiennyt, mutta Jeesus tiesi. Mutta Jeesus antoi tehdä rauhassa hänen syntiä ja tästä seurasi sitten se, että kun viimeinen ehtoollinen oli ja sitten opetuslapset kysyi sitten, että kun Jeesus sanoi, että hänet joku kavaltaa, niin kyselivät toisiltaan, että eikä se minä ole. Ja eihän Jeesus sitten sanonut sitä, mutta sitten kun Juudas otti sen leipäpalan ja kastoi sinne viiniin, niin sen jälkeen häneen meni saatana ja lähti pois siitä tilaisuudesta. Hänelle ei ollut enää mahdollisuutta tehdä parannusta. Armo lähti pois. Ja tämä vaara on jokaisella, jos me elätämme jotain tietoista syntiä. Et senkin tähden on tärkeää valvoa ja näin pääsiäisen edellä, kun nyt elämme taas pääsiäistä, niin on hyvä niin kuin tutkia tätä asiaa ja sitten muistella sitä, että minkälaisen kärsimyksen Jeesus on meidän edestämme suorittanut ja lunastanut, että meillä on pääsy iankaikkiseen elämään ja saamme syntimme anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, hän antaa synnit anteeksi. Mutta se juuri, että niin helposti elätämme niitä syntejä eikä tunnusteta niitä. Se vaatii nöyrtymistä ja se on kova paikka nöyrtyä ja tunnustaa, että joo, mä oon langennut. Mutta armo riittää. Jeesuksen veressä meillä on tänä päivänäkin puhdistus kaikkea syntiä ja saastaisuutta vastaan. Ja ristin työ kestää. Se silta vie meidät perille taivaan kirkkauteen. Luotetaan siihen, että jos me olemme antaneet elämämme Jeesukselle ja haluamme pitää lyhyet tilivälit Jeesuksen kanssa, niin me kerran pääsemme taivaan kotiin. Ja tämä on suuri etuoikeus meille ihmisille. Että tahdon rakastaa ristiä vaan. Ei meillä ole muuta. Risti on meidän se pelastuspaikka. Ihmeinen risti, pelastuspaikka. Ihmeinen sydän Jeesus. Sinne saa syntinen heikkona tulla. Ja yhä uudestaan ja uudestaan. Hän ei heitä ketään luotaansa pois. Ja tänä iltanakin me saamme uudestaan matkaliiton, jos tuntuu siltä, että ne kun siellä sydämessä painaa, niin saa tunnustaa ja hylätä synnit. Ja se, että ei ole mikään sen ihanampaa kuin kulkea Jeesuksen seurassa. Jossakin laulussa sanotaan, että sä kuljet seurassa Jeesuksen. Sen kertoo katsees riemuinen. Sen kertoo laulus, mihelkkyen soi.
kun Pyhä Henki tulee ja me saamme uuden voiman, niin se näkyy ja saamme todella ilota jo täällä. Länsi-Suomen rukoilevaiset sanoo aina, että taivaselämä alkaa jo täällä maan päällä ja se jatkuu iäti taivaassa. Ja uskotaan mekin tähän, että näin tulee tapahtumaan. Ja kerran me näemme kasvoista kasvoihin Jeesuksen. Nyt vielä kilvoittelemme ja taistelemme syntiä vastaan, mutta pääsemme kerran katsomaan sitä ihanuutta, mitä meille on sinne taivaan kotiin järjestetty, mikä ei silmää ei ole nähnyt eikä ajatuksiin ole tullut. Ja sellaista Jumala on meille valmistanut, että se on varmaan niin valtavaa, että ei sitä niin kuin sanon osaa kuvata. Mutta tämä päivä on, tämä kohtaaminen on lähempänä. Varmasti Jeesuksen tulemus on todella lähellä ja ajan merkit jo näyttävät siinä, että ei täällä kovin pitkään varmasti jo tarvitse olla, mutta kaiken keskellä Jeesus on meidän kanssamme. Pauhatkoonpa elommeri, puurten kestää sen. Riittävä on pyhä veri, epäile siten. Jääkäämme Jeesuksen hellään hoitoon. Hän on purjeissa mukana ja veneessä mukana ja hän vie meidät perille. Riiputaan hänessäkin. Siunausta ja tehdään matkaa Jeesuksen kanssa. Aamen.